Ja tervetuloa jälleen kerran Scandinavian Hunks podcastiin. Tänään mulla on vieraana Mauno, ryhmän perustaja, jäsen, eikö vaan? Joo, kyllä näin. Lähdetään Mauno ihan alkuun tämmöisellä kevyellä kysymyksellä, että mitä kuuluu? Itse asiassa ihan hyvää. Ei kai mitään ihmeellistä. Kovasti treenataan ja käydään töissä ja sitten odotetaan tulevaa. Perussettiä niin sanotusti. Perussettiä, kyllä. No sit mennään asiaan. Eli mistä oot kotosin ja mitä sä teit ennen tätä aikaa, kun oli edes ylipäätään Hanksit olemassa? Jaa, mistä mä oon kotosin? Kotkasta. Kotkan pahamaineiselta alueelta Karhuvuori. Sieltä mä oon kotosin ja siellä Kotkan keskussairaalassa synnyin ja siellä vietiin koko lapsuuteni aika. Tuohon oli Kameu 26-vuotias, kun me muutin sieltä pois. Ja kävin mä välillä aina vähän kiertelee, mutta mitäs kaikkea. Mä nyt siellä ehdin tekemään sitten myös, että menin 6-vuotiaana oma-aloitteisesti painisalille. Ja siitä sitten jotenkin tällainen urheilu jotenkin kärpäinen puras oikein urakalle. Et sitten Kotkan KVV:ssä painittiin hetki ja sitten mentiinkin heti KTP:hen. Pelaan koripalloa. Sitä pelasin melkein 8-9 vuotta ja sitten sen mä joudun vähän lopettaa sen takia, kun mun tuli kasvukipuista yläasteella. Se sattui niin paljon polviin, vaikka ei tämän pidempi sitten ikinä tullutkaan. Sitten pelasin joku useita vuosia Kotkan KTP:ssä fudista. Olet pelannut fudistakin? Joo. Joo. Mä oon aina niin kuin tiennyt sen, että sä oot just lätkää esimerkiksi pelannut, mutta nyt tässä on tullut jo pari lajia siihen päälle ja kolmas, jos painikin otetaan siihen. Joo, kyllä joo. Ja sitten se meni siihen, mä tykkäsin tosi paljon. Mä en tiedä, mikä siinä sitten oli, mutta tykkäsin. Koulussa käytiin, mutta ei ollut sellainen ehkä intohimo käydä koulua tai opiskella. En tiedä, voi olla, että siinä ehkä osittain liittyy sekin, että mulla on niin kuin lukihäiriö, niin sitten se ehkä keskittyminen ja kaikki tämä. Ja energiaa on aina löytynyt paljon. Niin sitten se tavallaan kaikki keskittymä energia, niin sitten siirtyy aika paljon sitten urheiluun. Sitten oli just sellaisia päiviä, että siellä Karhuvuoressa, kun kotoon lähti, niin mä menin, oli sellainenkin päivä, että mä menin ensin tennistreeneihin, mä pelasin tennistäkin muutaman vuoden. Niin mä olin tennistreenit, kun loppu vaikka 5:00, mä lähdin sieltä 5-10 minuuttia aikaisemmin, jotta menin urheilutalolle. Ja sitten mä menin painisaliin, ja sitten mä lopetin siellä just silleen minuuttiin vaille, että mä vaihoin vaan pukukopista toiseen pukukoppiin. Ja sitten mä menin siitä suoraan, sitten en ehkä painit rikoissa, mutta vaihoin kengät ja korisvehkeet, menin treeneihin. Ja sieltä mä ehkä muistaakseni joudun lopettaa vähän aikaisemmin, ehkä joku vartti 15 minuuttia aikaisemmin. Ja silloin mä taisin olla jo jossain mopojassa, kun mä muistan, että sit siitä mä hyppäsin nopeasti Raisun selkää ja ajoin sitten lätkätreeneihin. Tuollaista se oli nuorempana aika paljon. Mihin aikaa tuo jääkiekko sitten tuli kuvioihin mukaan ihan tarkalleen? No kun mä välillä yritän miettiä sitä, mutta se tuli myöhempää. Mä pelasin just niinku pitkään just koristefudista ja sitten mä muistan, että oli sitten frendejä siellä Karhuvarissa, joka oli pelas lätkää, ja sitten mä joskus kysyin, että mihin ne on menossa, ja ne sanoi, että ne menee niinku jääkiekkoon treeneen. Ja sitten mä okei, voiko mä lähteä messiin? Ja sitten mä joo, mennään. Ja sitten mentiin bussilla sinne treenipaikalle, ei mulla ollut varusteita, ei mitään. Ja sitten mä menin vaan pukukoppiin kattoo, kun jätket laittaa kamoja päälle, ja sitten sit sieltä tuli joku huoltaja, että haluatko tulla pelaamaan. Ja tää oli Kotkan Kiri. Ja sitten voi mä tulla, mutta ei mulla ole kamoja. Ja sitten etsi mulla jostain kaikki käytetyt tavarat ja luistimet ja mailat ja hanskat ja kaikki oli käytetty. Sitten mä laitan ne päälle ja menin treeneen ja vitsi se oli mukaan. Se oli niin siistiä. Aika makeet, että on niinku, tai tyypillisesti ajattelee silleen, että jos nuori aloittaa jääkiekon, niin vanhemmat, tai se vaatii niinku vanhemmilta isoa rahallista sponssia. Kyllä, kyllä. Niin ilmeisesti niinku tässä kävi just tolle, että ei tarvinnut sitä, että aika spesiaali keissi siinä mielessä. Kyllä, kyllä joo, että et kyllä siinä varmaan kaksi-kolme kautta, pari kautta meni silleen, että mä pelasin ihan vaan laina tavaroilla. Ja vastaus ehkä tuohon aikaisempaan kysymykseen, että milloin jääkiekko alkoi, niin ihan täysin sitä muistan, mutta epäilen, että se oli vähän ennen jotain mopoikää. Joo.
että milloin se nyt sitten olisi ollut 12-13-vuotiaana, ehkä 13-14, se tuli aika myöhään. Kyllä se oli ihan sikanastaa ja hauskaa. Ja siitä sitten mentiinkin muutama vuosi eteenpäin. Mä siirryin sitten Kotkan Titaaneihin ja sitten pelasin miesten kanssa sitten 16-vuotiaana muistaakseen. Ja sitten mä kävin tuon Lahden Reippaassa myöhemmin ja palasin sitten takaisin Kotkaan ja sain pelaa divaritasolla, että se oli ihan hauskaa. All right. Eli urheilijan elämä on ollut niin kuin jonkin verran tuossa mukana. Mites sitten yhtäkkiä tämmöinen Hanks-ryhmä on jossain vaiheessa perustettu, niin milloin tämä tapahtui ja olit sä yksin perustamassa ryhmää? No en ollut yksin perustamassa ryhmää. Mistä tämä niinku idea syntyy ylipäätään, että hei, perustetaanpa tämmöinen miestanssijaryhmä? No ihan vähän palaan sinne Kotkan niinku juurille vielä niinku itsestäni. Ehkä se just, että aina kun mä urheilin paljon ja kaikkea, niin sitten musta jotenkin aina tuntui, että musta oli tosi hauskaa olla se sellainen hauskuuttaja. Että monesti menin esimerkiksi jääkiekon alku lämmittelen aurinkolasit päässä vaan sen takia, että musta oli siistiä, kun yleisö nauraa hulluna siihen, että mitä helkuttia. Ja sitten aina pukukopissa mulla oli hirveä drive ja tsemppi voi olla, että välillä se meni ehkä vähän ylikin, että sitten ne kaverit sanoi, että hei, meillä on jokaisen eri tapa keskittyä tätä hommaa. Mutta ehkä sitten en koskaan esiintynyt eikä tehnyt mitään, eikä mulla olisi aikoa mustakaan ajatellakaan, että mä voisin niinku esiintyä tai jotain. Mun mielestä oli vaan siisti olla kavereiden kanssa. Mä oon aina digannut siitä joukkourheilusta ja sitten kavereiden kanssa hengaamisessa. Mun mielestä on aina hauskaa, kun saa nauraa ja pelleillä. Mutta sitten Kotkaa tuli tänne Wall Ladies Only -musikaali. Ja siihen meni mun lapsuuden ystävä edes mennyt Akira mukaan ja meni siihen. Ja sitten jostain syystä mä sitten vaan vitsillä hain siihen mukaan. Ja sitten Reija Väre, joka on erittäin mahtava, iso, suuri ammattilainen, hänellä on myös hyvä sydän, ja hän on tällainen upea koreografi kautta ohjaaja, teatteriohjaaja ja muuta, niin tekee musikaaleja. Niin hän oli siellä ja sitten se näki, kun meikäläinen siellä naureskeli ja tanssi ihan älyttömästi. Mä menin musikaaliin sen takia, kun mä ajattelin, että musta olisi siistiä näytellä, kun en mä tiennyt mistään mitään. Mutta sitten se projektin päätteeksi Reija sanoi, että muuta Helsinkiä, että siellä tarvitaan niinku miestanssijoita. Mä oikein ehkä varmaan sisäistän koko juttua, mä menin himaan ja sitten mietin, että miestanssijoita Helsinkiin, miksi? Ja sitten sitten mä menin Reijalle ja sanoin, että olisiko siellä oikeasti siellä niinku töitä. Pakko kysyä mutta tähän väliin, että oliko sulla vähän niinku semmoinen asenne, että sä elit tosi niinku päivä kerrallaan? Kun monihan niinku suunnittelee, tavallaan haaveilee, jos kidinä, että sitten kun mä oon iso, niin mä haluan tehdä tätä, mennä esiintyä tai laulaa tänään, niin oliko sulla sitten ihan vaan, että sä menit silleen aika randomisti tilanteesta toiseen? No joo, kyllä mä varmaan perusluonteeltaan sellainen, että mä menen vaan kaiken, minkä mä teen siinä hetkessä, niin teen sitten täysiä ja elän siihen ja nautin. Sitten mä jopa havahdun siihen sitten vähän myöhemmin, kun me ollaan taas asunut Helsingissä perheen kanssa ja tekee tätä työtä, niin sitten jossain kohtaa mä ihmettelin, että minkä takia mä suunnittelen asioita vuoden päähän, miksi mä suunnittelen asioita kuukauden päähän, miksi mä suunnittelen, että mistä tällainen niin luonteenpiirre on tullut mulle, kun mä just niin kuin se hienosti oivalsit, niin sitä mä olin just aina siinä hetkessä ja aina, wow, aina täysin. Sitten mä soitin, oltiin just sitä aikaa, kun pelasin divarissa, ja sitten soitin valmentajalle, että Veikko Helteelle, että voinko mä peruu sopimuksen, kun mä olin saanut vapautuksen kesätreeneistä sen takia, kun se tiesi, että mä oon aina sitten kova treenaa myös joka tapauksessa. Ja sitten sen takia mä saan vapautuksen siitä. Ja sitten se kysyi, että no, et haluat purkaa sopimukset, miksi? Mä sanoin, että mä haluan lähteä Helsinkiin tanssimaan. Sitten se vaan, että no jos sä haluat laittaa sukkahousut jalkaan, niin terve menoa. Ja sitten mä sanoin, että no ei mitään, kiitti ja hauskaa oli. Sitten mä lähdin Helsinkiin, Reija Väre sitten vei mua, esitteli, mutta mä kävin Step Upissa sen tanssijaksokurssin ja sitä kautta tapasin sitten Marko Bjöströmit ja Jarkko Valteet ja sitten ne johti siellä ja sitten mä pääsin pikkuhiljaa niiden show-produktioihin mukaan, tein muotinäytöksiä sitten. Sitten olin Tanssivintillä, mutta sitten aina mua kiinnosti vähän se näytteleminen ja muu. Sitten mä pääsin tekemään musikaaleja Helsingin kaupungin teatteriin ja
ja sitten noihin kesäteatteriin, et cetera. Ja sitten pääsin telkkariikin, salkkareen ja muuta. Se oli ihan hauskaa, mutta sitten jotenkin huomasin sen, että se näytteleminen ei ehkä ollut sellainen kummiskaan, mikä olisi niin jäätävän sellainen juttu, mikä olisi niinku siistiä. Se oli niinku siistiä tehdä, mutta se ei ollut sellainen, mistä nautti. Ja sitten mä huomasin, että aina kun mä pääsen fyysisesti tekemään jotain, niin mä nautin siitä ihan suunnattomasti. Ja siitä jäi se ehkä sitten enemmän se painottu sinne tanssiin. Ja ehkä mulla olikin sitten ominaisuuksia enemmän siihen liikkumiseen kuin näyttelemiseen. Mut se oli hauska kokemus. Ja sitten palatakseen just, että mistä hanksit sitten loppujen lopuksi syntyi. Niin Helsingissä sitten tämän Reijan kautta ja muuta tultiin. Ja sitten mä jo meinasin lopettaakin tietenkin, sit vaikka pääsi paljon tekemään. Mutta siinä on sellainen taitekohta, että joko mä muutan takaisin Kotkaan tai sitten mä jatkan. Mutta sitten Iiro Seppänen otti mut sen projektiin mukaan. Mikä oli vuosi, muistatko? Se oli varmaan joku 97-96 siinä. Kevyt 23 vuotta sitten. Joku sellainen kevyt. Kyllä. Joo, niin sitten hyppäsin Reijan ja Iiron autoon ja rautatieasemalla Iiro haastatteli mun autos liikennevaloissa. Sitten se sanoi sen viiden minuutin jälkeen, että sä oot hyvä jätkä, että lähdet messiin. Ja mä olin kuukauden sen kanssa risteilemässä tekee showta. Ja sitten kun mä tulin pois sieltä, niin sitten alkoi nämä erilaiset esiintymiset. Ja sitä kautta mä sitten tutustuin jossain kohtaan sitten niin kuin Jukiin. Sitten Mikko Numemaan, Mikko Tommi Mäkiseen, Samuli Järviseen tutustui. Ja sitten me alettiinkin esiintymään Kimpassa. Että mä olin aikaisemmin esiintynyt jo, meni silloinkin lähin ihan vitsillä, niin oli tällainen niin kuin Chip and Days joku 96 tai joku. Ja mä ajattelin, että kun mä olin tehnyt vai 97, mitä näitä aikoja nyt onkaan enää ja muista, niin se oli hauska, mä menin vaan, mä ajattelin, että se on yksi muiden joukossa, mutta sitten se olikin ihan sikasiisti. Se oli kyllä lätkäjengin kanssa menisi niin kuin paikasta toiseen saunailasta saunailtaan. Ja oliko just Jukki ja Samuli ja muut tässä Chip and Dalesissäkin mukana sitten? Joo, että sitten mä olin 2 vuotta ollut siellä niin kuin muiden ystävien kanssa ja sitten pikkuhiljaa tuli, ensin tuli Jukki ja sitten tuli Mikko ja sitten niin kuin parin vuoden päästä sitten siitä joku vuosi tuli sitten Tommi ja Samuli. Ja sitten niiden kanssa me pyörittiinkin muutamia vuosia ja sitten Lahdessa oli sitten toimisto, joka pyöritti sitä. Ja sitten mä olin jotenkin siinä keikalla aina, kun me siirryttiin paikasta A paikkaa B, niin sitten mä olin se, joka huolehti aina meidän ryhmään joka paikkaan. Ja sitten mä aina tilaajien kanssa kävin kaikki takahuoneet ja ruuat ja esiintymisajat läpi. Ja oli vähän sellainen keikkavastuuhenkilö siinä. Tapahtuiko sekin tavallaan vähän niin kuin randomisti? Joo. Sä vaan otit tavallaan sen roolin, kun se vaan tuntui sillä hetkellä just niin kuin oikealta. No kyllä varmaan, että se, no. En mä tiedä, ehkä pienestä pitäen on ollut sellainen taipumus siihen, että mä haluan niin kuin huolehtia läheisistä ja ystävistä ja musta on kiva saada olla niin kuin avuksi, niin sitten se jotenkin ehkä vaan ajautui siihen. Sitten mä sain tavallaan sen, tai mua pyydettiin, että voiko mä hoitaa sen ryhmän. Meillä oli joku aika, oli aina oma DJ mukana, joka hoiti sen kaiken, mutta sitten ne huomasikin, että sitten DJtä tarvitaan, kun mä pystyn hoitamaan sen. Ja mä uskon, että se on semmoinen synnynnäinen ominaisuus, niin kuin johtaminen, että se on ihmisissä tai se ei ole. Joo. Voi olla, en tiedä. Miten jossain vahvempana toki ja jossain vähemmän, mutta kuitenkin kyllä. Sen vaan huomaa niin kuin semmoiset ihmiset, jotka tekee johtamishommia. Niin. Kyllä. Joo, ei kai sitten. No mut joo, sitten me esiinnyttiin Kimpassa ja sitten oli sellainen tilanne, että sitten showta ei niin kuin kehitetty, kukaan ei vienyt sitä eteenpäin. Ja sitten mä aina kerroin kundeille keikka-autossa niin kuin paljon ideoita, että jos mä tekisin tän, niin mä voisin tehdä tälle ja tälle. Jos mä tekisin tän sisääntulon, niin mä tekisin näin ja näin ja näin. Ja sitten kundit oli, että joo, kuulostaa hyvälle. Ja sitten mä vähän niin kuin yhdessä ideoitiin, sitten alettiin kehittää niin kuin yhdessä sitä. Mutta sitten mä ajattelin, että emme voida tehdä sitä yhdessä, kun tässä on niin kuin toimisto. Että tässä pitää, niin kuin, ei tästä vaan keneltäkään voi varastaa niin sanotusti mitään. Ja sitten mä menin sinne Lahteen ja sitten sanoin niille, että sen aikaisille johtajille niin sanotusti sanoi, että se on 2 vaihtoehtoa, että mulla on ihan sellainen tunne, että tämä koko ryhmä lopettaa tämän toiminnan, tai sitten teidän on niin kuin satsattava tähän. Ja sitten ne oli vaan silleen, että joo, mutta mä lopetan joka tapauksessa, kun mä en niin kuin enää tykkää mennä lavalle, koska mä en koe sitä, että se on niin kuin arvokasta. Mä oltiin jossain Lappeenrannassa keikallakin, niin mä muistan ihan viimeisiä vetoa, kun jengityyliin varmaan ehkä nauroi meille, koska oli niin huono.
niin huonot musiikit, niin huonot niin kuin vaatteet ja kaikki. Se ei vaan niin kuin, se ei enää furannut ollenkaan. Siitä ei niin kuin, tavallaan kukaan välittänyt. Ehkä se näkyy sitten meidän omassakin tekemisessä tietenkin. Ja sitten sit kundit sanoi autossa mulle, että perusta oma ryhmä. Sitten mä olin hetken hiljaa, mä katsoin niitä kaikkia. Kostaa ihan leffalta tämä tarina. Sitten mä katsoin siinä autossa, kun mä aina ajoin ne keikkapaikat joka paikkaan. Ja mä katsoin silleen joka jätkää siinä. Mä sanoin, että ette ole tosissaan. Sitten, että joo, joo, perustaa oma ryhmä, että lähdetään sun sitten tiimiin niin kuin tanssimassa. Mutta mä ikinä perustaisi yksinään tällaista ryhmää. Että kattokaa nyt meitä, niin kuin tarkoitin myös itseäni. Että ei tällaista ryhmää voi kukaan perustaa ja lähteä niin kuin liidaamaan tuollaista niin kuin konkkaronkkaa koko aika perässä, milloin mistäkin ne pitää herättää ja koska ne saadaan niin kuin keikka-autoon ja onhan siellä kaikkea niin kuin hauskoja läppiä. No sit se meni siihen, että me lopetettiin. Ja sit siinä meni varmaan joku puoli vuotta aikaa, niin sit soitti yksi ohjelmatoimisto Tampereelta ohjelmanaista, joka vieläkin toimii, että ne oli jutellut Lahdessa, että niillä olisi yksi keikka, mihin ne tarvisi niin kuin Zip & Dacet. Ja sitten mä ajattelin, että en mä voi mitään keikkaa, kun en mä omista mitään ryhmää, eikä Zip & Dacet on sieltä Lahdesta ja näin poispäin. Ja sitten niin se vaan puhui, että kun olisi naiset niin kaipaisi tällaista ryhmää ja täällä olisi niin tilausta. Ja sitten mä kuuntelin, niin sitten jossain kohtaa mä sanoin, että koska tämä keikka on. Sitten se sanoi jonkun ajan, mikä mun mielestä kuulosti silleen, että se voi toimia. Että se oli ehkä jonkun 3-4 kuukauden päästä. Sitten mä olin, okay, no paljon keikkaliksa tai mikä tämä on. Se on suora asia. Joo, kyllä. Sitten se muista, mitä se sanoi. Sitten mä olin, okay, no meillä ei ole vielä kyllä mitään niin firmaa eikä yhtään mitään. Mutta kyllä mä lupaan, että meillä on sitten show kasassa, kun tämä päivä tulee. Sitten mä laitoin viestin tai mikä se nyt oli se tapa sitten silleen, että soitinko me kaikki läpi. Mä soitin Jukille, Mikolle, Samulille ja Tommille ja sanoin, että tulkaa, että voidaanko nähdä huomenna tuossa Hesarin, oliko se Amarilla vai mikä ravinto, että voidaanko nähdä, että mulla olisi yksi idea teille. Sitten kaikki tuli, että joo, joo, nähdään. Sitten me ei oltu pitkään aikaa nähty toisiamme. Sitten mä sanoin, että meillä olisi yksi keikka, että mulla on ehdotus, että tehdään tämä kimpassa, niin sitten mä oon tässä mukana. Niin sitten kaikki olisi, että tämä on hyvä idea. Ja siitä siis lähti. Ja tämä tapahtui 20 vuotta sitten. Se tapahtui 20 vuotta just sitten, wow. 2000, joo. No siinä sitten painettiin keikkaa aika montakin vuotta putkeen. Ja kyllä, joo, joo. Että kyllä se 20 vuotta. Niin, mutta tarkoitan niin kuin yksilötasolla, niin kuin, että sunkin osalta. Niin, anteeksi. Siellä, että teit keikkaa siinä kyllä, usein vuoden. Tehtiin, joo. Ja kyllähän tässä on aika viime metreillekin asti tehty, mutta kyllä se oli jäätävän hauskaa ja toivottavasti se hauskuus vielä palaisi itsenikin kohdalle. Sen verran tiedän, että nyt et ole hetkeen ollut niin sanotusti kenttähommissa, niin muistatko tarkalleen, milloin olet viimeksi ollut niin kuin in the battlefield, jos voisi näin sanoa? Mä muistan sen, että mulla meni, mä ihan tarkkaan muistan, mikä vuosi se oli, mulla meni jokunen vuosi tässä nyt on, jos sä muistat sen, sä voit auttaa mua siihen, mutta se meni silleen, että mulla oli mennyt selkä. Mä veikkaan, ehkä 2014. Mä muistan, mulla oli mennyt selkärikki, tai oli välilevyn pullistuma, ja sit mä en pystynyt tehdä siihen mitään. Se oli joku, jotain jouluna jossain keikoilla meni. Muistan, mä otin Kotkas muistaakseni jalkapallohallissa sellaisessa tapahtumassa, ja sit mä alkoin painaa selästä, ja sit tammikuussa se meni. Ja sit siinä kohtaa alettiin treenaamaan Hanksien kanssa Icebreaker-kiertuetta, ja sit mä en pystynyt sitä lähteä tekemään, mutta sitten loppukesästä Reija soitti mulle, että lähdetkö tekemään Housut pois -musikaalin Poriin. Ja sitten mä ajattelin, että no mä kokeilen siihen. Ja sitten mä muistan, kun mä ajoin. Mä tiesin, että teillä oli 12 aikaa keikka Silja Euroopalla, vai oliko se Baltic Princessillä. Ja mä lähdin ajaa näytöksen jälkeen Porista Helsinkiin. Ja sitten mä odotin niin kauan aikaa, kun se ensi ilta alkoi teillä siellä laivalla ja mä laitoin autosta samaan aikaan Icebreakerin. Joo, musta lähetit se on se video tervehdys. Joo, musiikin päälle, niin mikä se olisi ollut? Siis 2015. Joo, silloin. Joo. Eli sitä ennen,
ennen just tammikuussa sit oli vai joulukuussa. Joo. No, mitäs sitten mennään tähän päivään, niin mitkä on sun tehtävät tänä päivänä organisaatiossa? Keskeisimmät työtehtävät. Nykyään se paljon menee suunnitteluun, että Samulin kanssa me sitten ollaan aina tämä niin sanotusti Unique Entertainmentin toimisto pääkallopaikalla ja suunnitellaan paljon sitten erilaisia muitakin projekteja kuin hankseja. Ja sitten meillä on toi Dance Captaini Matias Tarmas on sitten meidän kanssa myös täällä ja sitten Matiaksen kanssa käydään paljon hankseihin liittyviä juttuja läpi ja sitten se päivittää meille paljon just tietoa siinä, että miten ryhmän sisällä, onko kaikki hyviä, mihin me voidaan niin kuin vaikuttaa. Että aika paljon se tänä päivänä... Musta lista kaivetaan. Musta lista. Isot ja roosat, plussat ja miinukset. Kyllä. joo, mutta ei ole sellaista. Mutta se on ihan mahtava tapa ollut just se, että pystytään kehittämään ja Matias antaa rakentavaa hyvää palautetta signaaliin ryhmän suunnasta ja sitä kautta pystytään sitoutumaan ja sitten itsekin on nyt taas sitten näiden viimeisen vuoden kahden aikana ne on pystynyt sitten myös enemmän keskittymään siihen kokonaisuuteen, että sitten kun on ollut kaikkea muuta, niin huomaa, että väliin sitten ehkä se keskittyminen on joutunut olla jossain muussa, kun ollaan tehty jotain risteilualussa show-kokonaisuuksia tai sitten erilaisia show and dinner juttuja, nyt on kyllä siistiä täällä toimistolla olla Samuli ja Matiaksen kanssa ja sitten nähdään aina hanksaajia, kun ne tulee tänne treenaamaan. Joo, kyllä teillä on ihan mun mielestä asiallinen trio, että Samuli on itse asiassa mun puhelimessa nimellä God, että aina kun Samuli soittaa, lukee, että God soittaa. Moro, mitä God? Kyllä. Näin, niin kuin, aika vaatimaton termi. Kyllä. Kuvailepas, minkälainen on sun mielestä Hanks-tanssia ja mitä näet yhteisiksi tekijöiksi henkilöissä, jotka on sitten päättyneet tähän ryhmään ja pärjänneet tässä? Joo, no ehkä just omalla tavallaan yhteinen tekijä on myös se, että me ollaan just niin erilaisia kuin vaan voi olla, että ollaan paljon jotenkin... Pakko siellä on jotain olla silti, mä uskon. Eikö mä uskon, ei, mutta se oli just ehkä se, että mä uskon siihen, että me ollaan just niin erilaisia, mutta se on just se yhtenevä tekijä, että me ollaan silleen niin kuin se, mikä yhdistää, niin jokainen on aika sellainen niin sanotusti, jos voi sanoa, niin vallottava persoona ja sitten selkeästi persoona. Jokaisella on jonkunlainen urheilutausta, että ollaan sporttisia, meillä on samoja intressejä treenata, huolehtia itsestä, liittyy hyvinvointiin. Sitten monella on joukkueurheilulaji taustalla, eli halutaan pelata tiimissä, tiedetään mitä tiimipelaaminen on, jos jääkiekossakin, niin autetaan maalivahti, autetaan hyökkääjä ja autetaan pakkeja. Uskon, että se sellainen ryhmän dynamiikka tulee just siihen, että me ymmärretään toistemme auttamista, Ja halutaan auttaa, mutta meillä on hirveä voiton tahto. Ja silloin, kun mennään lavalle, me halutaan aina voittaa yleisöpuolelle. Et mä uskon, että sieltä se niinku jotenkin syntyy. Ja sitten aika lailla uskon myös siihen, että sitten jokaisen Hanks-kundin, vaikka ne on niin karskeja, isoja ja persooni, niin antaa aina niinku kaikkensa siihen hommaan, niin sitten on jäätävän hienoa nähdä, että jokaisen takana myös tai sen rinnan sisällä on aika hieno sydän. Mä oon ihan samaa mieltä. Joo. Ja itse varmaan lisäisin tuohon, että aika moni hanstanssia on nykyinen tai entinen portsari. No kyllä. Ja jääkiekkoilija. Olisiko sulla jotain semmoista tiettyä sanomaa tänä päivänä tai jotain semmoista yleistä viestiä, mitä haluaisit välittää koko maailmalle tai sitten ihan vaan jollekin tietyille ihmisille tässä juuri nyt meidän podcastissa? Joo, no niitä on varmaan paljon niin sanotusti ohjesääntöjä elämää kaikkea, mutta ehkä yksinkertaisuudessaan just olla epäitsekäs, ajatella muita, olla rehellinen, välittävä, rakastava, kaikki semmoisia niin kuin positiivisia piirteitä, mitä ihmissielu niin kuin tavallaan kaipaa, jotta se voi antaa ulospäin hyvää energiaa, mutta läsnäolo ja välittämistä, rakkautta ja rehellisyyttä, niin mä uskon, että sillä pääsee pitkälle ja mun mielestä se luo myös siihen ympäristöön paremman elämän. All right. Se oli sellainen. Hei Mauno, pakko sanoa, että tässä on mennyt aika tosi nopeasti.
Ja tässä on tullut paljon tavaraa, mutta mä uskon, että meidän täytyy ottaa vielä sun kanssa toinenkin jakso jossain vaiheessa, missä mennään vielä vähän enemmän sisälle noihin niin kuin vuosiin hankseissa in the battlefield. Tässä oli hyvät semmoiset niin kuin alkusetit. Yeah. Niin mennään näillä ja lähdetään jatkamaan hommia omille tahoillemme. Hei, mä kiitän erittäin paljon, oli loistavaa. Kiitos. Hei, kiitos paljon. Klikkaa tohon, älä jätä roikkaa.